No niin, tervetuloa. Joo, Lempi. Joo, kyllä. Millainen luonto on Suomessa? Suomessa luonnon on kaunis. Jo. Kyllä. Suomessa luonto on kaunis. Joo. Onko se monipuolinen? Onko se monipuolinen? Erilaisia puita. Joo. Puita. Erilaisia eläimiä, erilaisia. Joo, kyllä, kyllä. Erilaisia. Joo, kyllä. Eläimiä. Ja paljon joo. Puita. Mm. Joo. Eli monipuolinen luonto. Monipuolinen. Joo. Kato. Moni. Ja. Moni, monta. Joo, ymmärrän. Joo, moni, monta. Puolinen. Joo, puoli. Puoli. Puoli, puolinen. Mitä täällä koitit? Puoli. Puoli kahdeksan. Puoli yhdeksän. Moni, puolinen. Joo. Eli esimerkiksi puu, erilaisia puita, paljon puita. Tai sitten esimerkiksi eläin, erilaisia eläimiä, paljon eläimiä. Eli se on monipuolinen. Nyt ymmärrän, tarkoita puita on monipuolinen. Ei, luonto on monipuolinen. Luonto. Kyllä. Joo, koska on erilaisia kukkia, erilaisia eläimiä. Nyt mä ymmärrän, joo, mitä tarkoitit? Joo, kukkia, joo. Luonnon eläimiä, semmoinen. Joo, joo, joki, joo, temmoinen, joo. Joo, monta erilaista, kyllä, joki, järvi, meri, joo, monipuolinen, kyllä. Tuli vielä taas. Yksi uusi sana, kyllä. Joo, uusi sana monipuolinen tarkoittaa luonnon, joo. Joo, luonto on monipuolinen, kyllä, kyllä, monipuolinen. Tosi erilaisia. Oho, sorry. Erilaisia puita. Erilaisia kukka eläimiä. Joo, kukkia. Erilaisia eläimiä, kyllä. Erilaisia. Erilaisia jokia. Joo, tai voit sanoa maisemia. Maisema, erilaisia maisemia, kauniita, kyllä, joo. Peltoja, mitä muuta? Joo, pelto, jos. Kun sä katsot ikkunasta ulos kotona, mitä sä näet, Lempi? Pelto, tosi iso pelto ympäri kotona. Eli sä näet pellon. Pellonta. Kun ei monikko, ei. Kun katson ikkunasta ulos, joo. Näen pellon. Yksi pelto. Joo. Pellon. Pellon, joo. Eli kato, LT pelto. Ja sitten pellon yhden, LL. Okei? Okay. Joo, kyllä. Joo. Joo. Pelto, pellon. Kyllä. Mm. Hyvä. Okei. Okay. Mitä muuta? Pelto. Mitä sä näet, kun sä katsot ikkunasta ulos? Mitä? Onko kukkia? Onko puita? Joo, kukkia ja iso puita. Okei. Okay. Joo. Onko koivu? Puu. Koivu. Joo, koivu ja halpa. Joo, halpa. Koivu, halpa ja... Joo, kyllä. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Onko monta puuta? Tai paljon puita? Halpa, koivu ja... Mitä uksi vielä? Ei mitään, mutta onko kaksi? Vain kaksi puuta? Joo, kaksi. Koivu, joo, hapa, joo. Kaksi puuta. Joo. Joo. Okei. Okay. Mm. Two trees, yes? Joo. Kaksi puuta. Joo, kyllä. Joo, okei.
Okei, kyllä. Eli... Monta, joo, monta, mutta mä unohdin, mitä sanoin. Niin, joo. Tosi ei kauniita. mitään. Joo. Joo. Okei, eli ja sana ja Malia puut... Pensa myös. Joo. Joo, kyllä. Onko, minkälaista? Maria Pensa, viini Maria ja joo, kyllä. Punainen Maria. Joo. Joo, se on musta herukka, joo. Pensas. Joo. Joo. Onko yksi siellä, Lempi? Ei. Aika monta. Paljon. Joo, paljon, okei, okay. Paljon. Joo. Monta tai paljon, kyllä. Monta pensasta ja paljon pensaita, Lempi. Ahaa. Joo. Mä aloin lopulta, joo. Kyllä. Jo sanoin, jot kertoo, paljon lopuita, joo. Joo. Paljon, paljon pensaita. Pensaita, joo. Joo, pensaita, ahaa. Yksi pensas. Joo, tosi joo. Hyvä tekniikka. Monta. Monta. Monta pensai. Pensas. Joo. Mies, miestä. Pensas. Monta pensaita. Ui, etä. Pensasta. Joo. Joo. Pensas, yksi. Monta. Joo. Pensasta, kaksi. Mm-hmm. Pensasta. Joo. Okei. Okay. Tai paljon pensaita. Joo. Joo. Ei ole väliä. No matter how to say. Joo, paljon tai monta. Joo, kyllä. Joo. No eri. Joo. Jot hyvä muisti, niin tosi hieno. Hieno tämä. Joo. Tarkoitin. Tai kato, puu-sana. Puu. Puu. Pui. Sano. Puu. Paljon. Joo. Puita. Hyvä. Paljon. Puita. Puita. Joo, monta. Monta puista. Puu. Puusta. No. Kuu, kuuta. Puu, kuuta. Suu, suuta. Puu. Puu. Puuta. Hyvä. Joo, monta puuta, kaksi puuta, kolme puuta. Ei sanoi, monta puista. Esta. Ei. Monta puuta. Puu. Lyhyt, pieni sana. Joo. Ja, lyhyt sana, joo. Lopulta. Ja kaksi. Uu. Joo, kaksi vokaali. Joo, kyllä. Kaksi vokaali, kyllä. No niin, hyvä. Mm-hmm. Okei, okay. Ade, tervetuloa ja Liina, tervetuloa. Ymmärrättekö sanan monipuolinen? Joo, ymmärrän. Opettaja, tosi hieno. Joo. Tämä on tarkoittaa, että haluat lisää tämä. Joo. Lempi ymmärtää. Liina, Ade, ymmärrättekö sanan monipuolinen? Joo, selvä. Joo. Okay. Ei, anteeksi, minä en ole, koska mä tulin nyt ja en tiedä. Joo, tämä sana monipuolinen, eli Suomessa luonto on kaunis ja monipuolinen. Mitä se tarkoittaa? Liina? Monipuolinen esimerkiksi. Joko on kaunis, joko on ei. Voi olla. Monipuolinen. Eli tässä mä kirjoitin erilaisia puita, erilaisia kukkeja, erilaisia eläimiä. Joo, ja täällä on peltoja ja tuntureita. Joo, ja marjoja erilaisia ja sieniä. Monipuolinen. Tarkoittaa monta tai paljon joka paikalla? Puolinen tarkoittaa joka paikka tai en tiedä. Monta. Monta erilaista. Eli luonto. Esimerkiksi Lapissa on tuntureita. Ymmärrätkö, Ade? Tunturi. Joo, ymmärrän. Pieni vuori, mutta ei ole vuori. Like a mountain, but it is not a mountain, or what is it in English? En tiedä. Tuntureita, mutta Tampereella ei ole tuntureita. Eli se on monipuolinen. Täällä on tuntureita.
siellä ei ole tuntureita, mutta siellä on joki, tai täällä on järvi ja meri siellä on, täällä ei ole merta. Ja se on monipuolinen. Niinku, etkö sä ymmärrä, Ade? Joo, selvä on. Kiitos. Vain mietin, että miten mä voin selittää paremmin. Joo, kyllä. Kyllä, okei. Okay. Ihailla on tosi hyvä sana. Ihailla plus mitä? Ihailla. Ymmärrättekö tämän sanan? Joo. Eli tosi kaunis esimerkiksi. Suomen kesä on ihailla vuoden aika. Joo. Voi olla. Eli ihailla, sinä katsot ja nautit. You watch and enjoy. Or you see and you enjoy. Ymmärrättekö? Puhutteko englantia? Ei. Ei englantia. Okei. Katsot. Katsot ja nautit. Ihailla. Sinä katsot ja tykkäät, nautit. On mukava katsoa luontoa esimerkiksi. Sä ihailet. Puhutteko englantia? Ei. Ade? Ei, mutta minä ymmärsin. Okei. Okay. Eli sä tykkäät tosi paljon. Sä istut terassilla esimerkiksi, katsot luontoa, nautit luonnosta. Eli sä ihailet. Mitä sä ihailet? Liina, Ade, Lempi. Mä ihailen luonnon kanssa ja ihailen, kun mä kävin messassa. Joo. Ihailen mitä? Luontoa. Joo, luonnon. Suomen, joo, luontoa. Luontoa. Joo, mitä? Luontoa. Mm-hmm. Mä ihailen luontoa. Joo, kyllä. Luontoa. Joo. Kun sä käyt metsässä, Lempi, joo. Mitä sä ihailet? Ihailen eläimiä. Eikö? Okay. Kyllä. Tai eläimen peuroja. Joo, mutta jos sä näet, jos sä et näe sitten ehkä kukkeja, sä ihailet puita. Sä katsot, nautit niistä. Joo, kyllä. Joo, esimerkiksi. Tai joo, luontoa. Kyllä. Joo, mä ymmärrän. Joo, joo. Ihailen mitä? Ihailen puita. Kukkeja. Joo. Kukkeja, kyllä. Kukkeja. Ja kauniita. Joo. Kauniita kukkia ja ejähän. Erilaisia puita. Joo. Esimerkiksi. Joo, monipuolinen, eikö? Kyllä, luonto on monipuolinen Suomessa, joo. Ja erilaisia puita. Joo. Kyllä, koska on kaunista metsässä. Joo, tosi kaunista. Metsä on tosi rikas Suomessa. Joo. Todella, rikas. Tosi rikas, joo, tuore joo. Puita. Ei ole rahaa, mutta rikas on, kaunis. On. Olen samaa mieltä, joo. Kyllä. Okei. Okay. Entä Ade? Mitä sä ihailet esimerkiksi, kun istut terassella? Joo, esimerkiksi minä ihailen kaikki kukkia ja luontoa. Okay. Joo. Onko sulle terassi? Istut pieni, tai parveke? Pieni parveke, mutta joo, minulla istutko? On monta kukkia. Joo, kyllä. Okei. Okay. Mitä sä teet, kun istut terassella esimerkiksi? Kun joo, ei mitään ihmeellistä, vain nautin. Nautin. Ja olla minun tytön kanssa.
Mistä sä nautit? Anteeksi, mistä nautit? Terassilla. Joo. Mistä nautit? Nautitko sä kukista? Kyllä. Joo, mistä kukista? Kyllä. Mistä? Joo. Mikä on mistä? Nautin mistä? Kukista. Mutta se on vaikea muistaa, mikä nimi se on, se kukkia. Joo, ei mitään, ei mitään. Kato, kun istun terassilla, nautin. Joo. Kukista. Orkidea esimerkiksi. Orkidea tai aloe, verra. Mutta minä en muista. Se on kirjallista nimi. Ei mitään, ei mitään, mutta kukista. Joo, joo. Kukista. Nautin mistä? Kukista. Okay. Joo, että jos haluat oikein sanoa. Joo, kukista. Nautin kukista tai ihailen. Mitä Ade? Mitä sä ihailet? Nautin kukista tai ihailen. Luontoa. Luontoa. Joo, ihailen kukkea. Ihailen luontoa. Joo. Kyllä. Ihailen kukkia, ei kukista. Ihailen kukkia, luontoa. Kyllä. Ihailen marjoja. Marjoja. No, ei. Ehkä. Ehkä sä ihailet marjoja. Ehkä, joo. Onko marja kaunis? Mansikka todella tosi kaunit vaikka. Kyllä, no sitten sä ihailet marjoja. Joo, kyllä, ihailla. Liina. Joo, moi. Joo, moi. No, onko sulla parveke, terassi? Joo. Oma piha on, joo. Istutko, mikä sulla on? Onko... Mulla on parveke, mutta ei parveke. Olla oma piha. Okei, okay. Joo. Istutko sä joskus parvekkeella? Joo, mä ostin joo, joskus. Ihailetko mitään? Joo, totta kai on maisema. Mitä? On tosi kaunis. Siellä on... Hyvä sana, meillä maisema. On, joo. Meillä on metsän lähellä, kun mä sanoin oikein, metsän lähellä tai... Me asutaan metsän lähellä, joo. Metsän tai lähellä metsää. Lähellä metsää. Metsän lähellä metsää. Joo. Kun joo. Istun parvekkeella. Joo. Ja tuolla on kaunis maisemia. Hyvä. Joo, eli sä ihailet kauniita maisemia. Luonnon joo. Maisemia ehkä. Joo. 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 Ihailen kauniita luonnon maisemia. Tosi kaunis lause. Joo. Kaunisti sanottu. Joo. Luonnon joo. Maisemia. Mm? Voisiko mä sanoa? Mä haluaisin sanoa, että syksyllä Suomen luonto on erilaisia vehriä tai mitä? Kyllä. Onko oikein? Joo. Tai? Joo. Eli kyllä. Se on niin kuin tämmöinen värikäs luonto, mä sanoisin kauniisti. Joo, eri värejä, erilaisia värejä. Värejä. Joo. Erilaisia. Suomen luonto on tämmöinen värikäs. On monta väriä. Värikäs. Tai joo. Paljon. Mä kirjoitan, kato. Syksyllä on paljon värejä. Liina. Mm-hmm. Joo. Erilaisia. Joo, värejä. Joo. Erilaisia. Kyllä. Eli Suomen luonto on tämmöinen värikäs. Värikäs. Monta väriä. Mm-hmm. Joo. Värikäs. Tosi kaunis. Monivärinen. Vielä yksi sana. Joo. Kumpi on parempi, voi sanoa? Oho, kumpi sorry. On lause on
parempi voi kautta? Tarkoitatko sä värikästä ja moniväristä vai? Joo, tämä on, mikä mä keskustelimme esimerkiksi. Syksyllä on paljon erilaisia väriä. Tää... Se on hyvä. Tämä on hyvä, koska tuo toinen on niin kuin sä oot kirjailija. Joo, Lontoon värikäs, koska joskus mä kirjoitan runoja. Joo. Suomeksi ja siksi mulla on vähän ei, tuo on erilaisia, paljon erilaisia värejä. Joo. Okei, kiitos. Puut, eli puiden lehdet, lehti, joo. Puiden lehdet ovat eri värisiä. Joo, tämä lause. Puiden lehdet ovat, tai on puhekieltä, ovat eri värisiä. Joo, punaisia, oransseja, minkälaisia, minkä värisiä, Liina? Joskus ruskea, joskus vaaleanpunainen. Vaaleanpunainen. Vaaleanpunaisia, joo, kyllä. Keltaisia. Joo, kyllä. Joo, oransseja, punaisia, ruskeita, mustia, jos on kuollut lehti. Joo, joskus se on voi olla musta ehkä maassa. Joo. Okei. Eri värisiä kyllä ja syksy on tosi tosi kaunis vuoden aika. Joo. Kyllä. Okei. Eli sä ihailet. Voit sanoa vaikka syksymaisemia. Aha. Liina. Joo. Talvimaisema, syksymaisema, kesämaisema. Aha. Joo. Luonnonmaisema. Kyllä, kyllä. Joo, mä kirjoitan. Hetkonen. Mennään tänne. Ei. Tänne. Joo. No niin, ja mä kirjoitan, että esimerkiksi tässä kuvassa on minkälainen maisema? Tosi kaunis. On, joo. Onko vuori vai tunturi? Vuori voi olla. Tämä on Suomi. Suomessa ei. Ei ole. Ei joo. Ole vuoria. Minä luen, okei. Joo, eli? Tunturi. Tunturi, Lapissa. Liina, oot sä käynyt Lapissa? Oletko sinä käynyt Lapissa, Liina? Minä? Joo. Ei, en koskaan käynyt. Okei. Lapissa. Tervetuloa, mä asun täällä Lapissa. Joo. Kiitos paljon. Lapissa on tuntureita ja tämä on tunturi. Maisema. Aha. Maisema. Mitä sä näet? Se on tosi kaunis tunturimaisema. Joo. Sitten tämä ei ole talvimaisema. Ei ole talvimaisema. Mutta opettaja, hetkonen. Tämä tunturi vai kun sanoi Maki? Ei, se on tunturi. Mutta mä katson vain, että onko se Lappi, koska tämä toinen kuva, tässä on se tunturi, tässä on se tunturi Lapissa, ja tämä näyttää kyllä pieneltä vuorelta, en minä tiedä. Joo, se on vissi vuori tämä, mutta ei ole Suomessa, ei ole. Tämä on Suomessa kyllä tunturi. Elikkä hetkonen. Kirjoitetaan tähän tunturi maisema. Joo. Tämä on tunturi ja tämä ei ole Suomi. Tämä on ehkä Norja. Norja ehkä, en tiedä. Vuori maisema. Mutta ei Suomessa.
Tämä ei ole Suomessa. Tämä on Suomessa. Suomi. Suomessa. Joo. Ja tämä ehkä Norjassa. En tiedä. Voi olla Norjassa esimerkiksi. Kyllä. No niin. Tärkein asia on se, että Suomessa on tuntureita, Lapissa jo ei vuoria, ja sinä voit puhua tunturimaisema tai talvi, jos on talvi, talvimaisema, kaunis, tai jokimaisema. Voit puhua, kun sä ihailet sitä jokimaisema, luontoa, joki, metsä, aurinko paistaa. Ja se on jokimaisema. Joo. Järvimaisema voi olla. Merimaisema voi olla. Ja myös Suomessa merimaisema. Joo, okei. Okay. Se on kaunis sana, maisema. Mm-hmm. Joo. Ja kyllästyä. Onko uusi sana tämä? Joo. Kyllästyä. Plus. Joo. On mihin? Okei. Okay. Puhutko, kuka puhuu englantia? Ei englantia, okei. Okay. Kyllästyä, mihin, mitä, ei kun mihin, joo. Kyllästyä. Mä en koskaan kyllästy Suomen luontoon mihin. En koskaan kyllästy. Eli mä en ole koskaan väsynyt, kun ihailen Suomen luontoa. Aha, eli minä joo. En kyllästy. Joo. Joo, esimerkiksi voi sanoa, Suomen talvi minua olen kyllästynyt. Esimerkiksi, koska on kyllä, tosi kylmä ja kyllä, kyllä. Olen kyllästynyt, kyllä. Olen kyllästynyt Suomen talveen mihin. Joo. Koska? Miksi? Koska on kylmä ja pimeä. Joo, koska talvella on pimeä ja tosi kylmä välillä. Joo, joskus. Kyllä. Olen kyllästynyt. Kyllä, niin kuin olen väsynyt. Mutta tämä on parempi sitten kuin väsynyt. Joo. Koska fyysisesti, Liina, sä et joo. ole väsynyt. Joo. Joo. Kun sä teet kotitöitä tai ehkä töitä, fyysisesti sitten olet väsynyt, mutta nyt tämä on vähän eri juttu. Olet kyllästynyt. Joo. Joo. Kyllä. Sinä et halua sitä pitkää, pimeä, kylmä. Talvea. Joo. Joo. Koska Suomen talve on niin pitkä. Joo, kyllä. Joo. Mihin vielä sä olit kyllästynyt? Ehkä sinun elämässä. Ehkä joku juttu. Ei. Mihin olet kyllästynyt? En muistanut, mutta... Joo. Voi miettiä vähän. Okei, okay, joo. No on hyvä, että mikään ei nyt ei tule mieleen. Sitten kaikki on hyvin. Liina, kaikki on hyvin, joo. Kun sinä et muista, sä et muista. Joo. Okei, okay, kiitos. Entä Ate? Mihin olet kyllästynyt? Esimerkiksi minä joo. olen kyllästynyt etsitöitä Suomessa.
On oikein? Joo, eli työn etsimisen, sä voit sanoa, mihin olen kyllästynyt, mihin työn etsimiseen esimerkiksi. Oletko etsimässä siis töitä? Kyllä. Okei. Olen kyllästynyt. En tiedä, miten voi. Työpaikan etsimiseen. Joo. Okay. Työpaikan etsimiseen. Mihin? Etsimisen. Etsiminen. Etsiä. Etsiminen. Matkustaminen. Matkustaa. Matkustaminen. Ja etsiä. Etsiminen. Ja mihin? Etsimiseen. Okei. Okay. Hakea. Sä ehkä haet töitä. Haetko sä töitä? Kyllä. Tai sitten työpaikkojen hakemiseen. Suomessa tai Suomen. Joo, tai... joo, täällä Suomessa kyllä. Suomessa. Asutko täällä? Kyllä. Olen kyllästynyt työpaikkojen hakemiseen. Hakeminen, joo. Hakemiseen. Okay. Täällä Suomessa kyllä. Täällä Suomessa. Mikä on sun ammatti? Se on vaikka selittää, koska minä kirjalla on master, se on oikeustieteellinen, mutta Suomessa ei voi tehdä mitään. Okei. Kyllä. Mutta osaat onneksi suomen kieltä, että osaat puhua suomeksi. Se on jo iso asia. Joo, ei niin kivin, mutta minä pitää yrittää. Joo, totta kai. Joo. Entä Suomen luonto? Oletko kyllästynyt? Okei. Ei, ehkä ei. Joo. Ei, minulle kaikki on hyvin myös. Ei kaikki mitään. Sukki. Mutta joo. Talvi on kaunis myös, on vähän vaikea. Joo, kyllä. Eli sä ihailet ehkä. Kyllä. Talvimaisemia. Joo. Kyllä. Ihailla voi olla myös mitä tekemään. Eli mä kirjoitan uudestaan. Ihailla mitä? Okei. Okay. Ja ihailla mitä tekemään? Mitä tekemään? Ei, odota. Mulla on päässä. Anteeksi. Menin sekaisin, kun päässä on muitakin asioita. Ei, anteeksi. Joo. Kyllästyä ja mitä tekemään. Ei ihailla. Ihailla. Mitä? Anteeksi. Eli sä voit myös sanoa, Ade, kyllästyä. Täällä on. Joo. Kyllästyä ja mitä tekemään? Eli mikä oli verbi? Etsiä, hakea. Sä voit sanoa hakemaan. Sä voit sanoa etsimään. Okei. Okay. Joo. Selvä. Ei ihailla, ei kyllästyä. Joo. Eli aina maan tai maan. Kyllä. Joo, kato. Kaksi verbiä. Joo. Kyllästyä ja hakea, okei? Okay? Mm-hmm. Hakea tai sitten etsiä. Joo. Sitten nyt tee lause. Ade. Kyllästyä ja joo. Olen. Odota hetki. Olen kyllästynyt. Joo. Olen kyllästynyt. Minä en näe hyvin toisen kiire. Hakea. Hakea. Okei. Olen mitä tekemään? Hakea. Kato, mitä tekemään? Man. Hake. Hakemisen. No. Kato, olen kyllästynyt, plus mitä tekemään? Man. Eli hake. Hakemaan. Hakemaan, joo. Olen kyllästynyt hakemaan töitä. Joo. Tuo paikka. Niin. Joo, töitä. Joo. Kyllä. Tuo on vaikeampi, tuo vaihtoehto ensimmäinen, Ade.
Okay. Tuo, joo, mihin hakemiseen, etsimiseen, se on vaikeampi vaihtoehto. On todella vaikea. Kyllä. Tämä ehkä on parempi, tämä hakema. Okay. Joo. Olen kyllästynyt hakemaan töitä. Aha. Joo. Olen kyllästynyt etsimään etsiä. Mitä tekemään etsimään? Työpaikka. Työpaikkoja. Joo. Työpaikkoja. Tai okay. Työpaikkaa. Kyllä voi olla niin kuin yksi. Okay. Joo, joo. Mä voin kirjoittaa. Olen kyllästynyt etsimään työpaikkaa. Kyllä. Tai työpaikkoja. Joo. Anteeksi, okay. Me puhutaan luonnosta. Joo, ymmärrän, mutta aina vaihtoin teema, koska se minä Suomessa kaikki oli hyvin minulle luonnosta. Joo, joo, luonto. Mutta tosi hieno opintoja, joo, jäkkä. Joo, tosi hieno. Esimerkiksi minä kirjoitan, että... Tosi hieno, joo. Mä en... Pieni hetki, Liina, hetki pieni. Mä kirjoitan, mä en koskaan kyllästy ihailemaan. Mitä tekemään? Ihailemaan luontoa. Suomen luontoa. Okay. Joo. En koskaan kyllästy. Opettaja, kaksi vuokari, toinen vuokari niin loppumaan. Jot mihin, eikö? En ymmärrä, Lempi. Ensimmäinen keksi, opettaja sanoi kaksi vuokari, kulatus ja hakemaan, mutta toinen verbi niin loppumaan hakemaan. Joo, kyllä. Kaksi verbiä, eli kato tämä, joo. Kyllästyä ja tämä, ihailla. Toinen verbi maan muodossa, joo. Ihailemaan. Etsimään, kirjoittamaan. Kyllä. Kyllä. Mutta tämä on... loppu luonto on loppua. Joo. Joo. Mitä? Joo, loppua. Joo, mitä? Joo, joo. Ihailemaan partitiivi luontoa. Joo, mitä kyllä. Luontoa? Tosi kiva opetaja. Joo. Kiitos. Joo, kiitos. Liina, mitä haluaisit kysyä? Mulla on kysymys. Voin mä vaihtua, että esimerkiksi käytän mihin tai maan muodon. Kyllä. Joo. Mihin on vähän vaikeampi vaihtoehto minusta? En tiedä. Jos sulle sopii, totta kai, se on hyvä. Okay. Joo, mutta se on vaikeampi. Ja sitten kaksi verbiä ja maan minusta ehkä on se helpompi vaihtoehto. Miltä sinusta tuntuu, Liina? Maan on helpompi mulla. Kyllä. Joo. Niin kuin menen kirjoittamaan, menen uimaan ja tämä minä kyllästyin esimerkiksi kirjoittamaan viestejä mun ystävälle. En jaksa. Voinko mä sanoa esimerkiksi... olen kyllästynyt, sain negatiivinen palauttamaan esimerkiksi, voi? Saada, eli mitä tekemään? Saada, saamaan, saamaan. Saamaan negatiivinen negatiivisia palautteita. Se sopii vai? Kyllä, olen kyllästynyt saamaan negatiivisia. Kuka antaa sulle, Liina, negatiivisia palautteita? Kuka antaa sulle? Ei antaa, mutta se esimies voi olla vai? Voi olla, kyllä. Negatiivisia palautteita. Tai työpaikka voi olla. Palautteita, joo. Kyllä. Okei. Oot sä töissä, Liina? Ei, mä olen opiskella. Sä oot opiskelee, joo, kyllä. Okei, hyvä. Mitä mä halusin kysyä? Liina, mihin sä olet kyllästynyt?
Mihin olet kyllästynyt? Onko voi sanoa samaa tai eri? Voit sanoa samaa. Koska en keksi uusi. Esimerkiksi jo. Olen kyllästynyt odottamaan, onko? Odottamaan testin tulokset. Okei. Oletko käynyt ykitestissä? Ei ole vielä. Okay. Mulla on, mutta ei ole vielä. Tämä on esimerkki lause. Joo. Odottamaan, olen kyllästynyt odottamaan testin, ykitestin tulokset. Testin tulokset, joo. Okei. Kyllä. Hyvä. Joo, eli odottamaan kyllästynyt, olen kyllästynyt. Entä Lempi? Mihin sä olet kyllästynyt? Voiko mä sanoa, että olen kyllästynyt opiskellaan vai opiskelemaan? Kyllästynyt opiskelemaan suomen kieliä. Sun kanssa sana vielä. Opiskelemaan. Opiskelemaan suomen kieltä. Joo, kieltä. Sun kanssa. Suomen kieltä jo kokonaisuudessaan. Kokonaisuudessaan, joo. Okei. Olen kyllästynyt opiskelemaan. Kyllä. Kyllä. Entä luonto? Hyvä. Okei. Joo. Tosi hieno. Jos sä et kyllästy, pieni hetki, koskaan odota. Katsotaan näitä kuvia. No, joo. Tämä on kesämaisema. Tämmöinen kaunis järvimaisema. Joo. Sitten, minkälainen maisema tämä on? Tämä. Merimaisema, onko? Merimaisema kyllä. Tämmöinen. Ja sitten tämä. Onko talvimaisema? Talvimaisema. Voit sanoa talvimaisema vaikka, kyllä. Mä kirjoitan nopeasti, eli merimaisema tässä kuvassa. Ja tässä vaikka talvimaisema, kaunis. Joo, järvi. Ehkä on järvi jo. Järvimaisema. Tai sitten voi olla kesämaisema, kaunis. Joo. No esimerkiksi. Ja tuolla on metsämaisema. Voi olla myös metsämaisema. Joo. Mihin sä et kyllästy koskaan? Tai mitä totta tekemään? Et kyllästy. Joo, Liina. Totta kai kesämaisema en kyllästynyt koskaan. Joo. Kesämaisemin, jos monikossa. Joo. Voit sanoa maisemin, kyllä. En kyllästy koskaan. Sano vielä kerran. En. Minä. Joo. En ole koskaan kyllästynyt kesämaisemiin. Joo. Maisemiin. En ole koskaan kyllästynyt. Joo. Kesämaisemiin. Joo. Jos monta erilaista kesämaisemaa monikossa. Joo, kesämaisemiin. En ole koskaan kyllästynyt. Tai en koskaan kyllästy. Future. Eli no tämä on hyvä. Tai sitten sä sanot en koskaan kyllästy. En koskaan kyllästy. Kesämaisemiin. Joo. En koskaan kyllästy kesämaisemiin. Joo. Kyllä. Hyvä. Entä mitä tekemään, Liina? Joo. Kaksi, jos kaksi verbiä, kyllästyä ja toinen
maan. En ole koskaan kyllästynyt tekemään ruokaa. Mitä tekemään? Ruoka. Okei. Okay. Entä ehkä käydä metsässä? Ahaa, koska siinä sanoit tekemään. Okei. Okay. En ole koskaan kyllästynyt retki metsä. Joo. Voi olla. En ole koskaan kyllästynyt käymään metsässä tai kävelemään metsässä. Retkeilemään. Haluatko sanoa retkeilemään? Joo. Voit sanoa kyllä. Retkeilemään tai sitten kävelemään metsässä tai käymään metsässä. Joo. Kyllä. Joo, eli verbi, toinen, maan muoto. Joo. Mitä tekemään? Retkeilemään, kävelemään, siivoamaan, tekemään ruokaa. Joo, kyllä. Okei. Okay. Entä lempi? Kiitos, Liina. Joo, en ole koskaan kylästynyt opettaja kanssa. Joo, en ole koskaan kyllästynyt. Joo. Kenen? Opettajana. Hyvä. Kenen? Opettajaan. Joo, kauppaan. Joo, kyllä. Joo, oikea opettaja. En ole koskaan kyllästynyt opettajaan. Joo. Oppimaan uutta. Oppimaan. En ole koskaan kyllästynyt oppimaan uutta. Uutta, joo. Joo, oppia. Mm-hmm. Learn. Oppimaan uutta. Mm-hmm. Kyllä. Hyvä. Joo, entä maisema, lempi? Hmm? Entä maisema? Joo. En ole koskaan kyllästynyt luonnon. Maisemin. Maisemin. Joo. Luonnon maisemin, kyllä. Joo. En ole koskaan luonnon kyllästynyt. Maisemin. Joo. Mihin? Luonnon maisemin. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Mutta opettaja, jot missään? Ei. Ei missään. Oh, koska tämä verbi mihin? Joo, kyllä. Joo. Luonnon maisema ei ole verbi, joo, eli mihin maisemiin, joo, luonnon maisemiin. Ja sitten, jos kaksi verbiä, kyllästyä ja oppia, sitten oppimaan, maan, joo, minä kyllästyin siivoamaan, joo, kyllästyin, mitä tekemään, no. Pesemään pyykkeä esimerkiksi, joo, koska mulla on vauva. Joo. Ja olen en ole koskaan kulatus istumaan tuolia. Joo. En ole koskaan kyllästynyt istumaan tuolella. joo, tuolella loppuun. Tuolella tai sohvalla. Joo. Hyvä. Tänään olet oppinut pari uutta sana. Joo, tosi hienoa. Joo. Monipuolinen. Luonto Suomessa on monipuolinen. Ja sitten tämä kyllästyä on hyvä sana. Ymmärrättekö te kaikki tämän? Kyllästyä, ihailla. Joo, se on hyvä. Ei tarvi. Eli ei kaikki kerralla. Yksi, kaksi uutta sana päivässä, se on tosi hyvä. Ja jos osaat käyttää vielä, kun sinä tiedät, miten tätä käytetään, miten minä käytän tätä. Okay. Kiitos. Ja sunnuntaina sitten, toivottavasti mulla on hyvä netti ja me nähdään sunnuntaina.
Joo, joo. Toivottavasti joo. Myös. Kiitos. Kyllä. Kiitos opettajalle. Kiitoksia. Joo. Moikka. Kiitos paljon. Moikka. Kiitos. Moikka. Okay, moikka. Moi. Moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.